Uusi päivä, uusi kävely. Metkuja ei ole vielä tehty, mutta niin vaikka tehtäisiin tässä. Ja meidän hiihtäjämme ilman sukkusia. Olemme... Sukset jäi kotiin. Ei voi kaikkea muistaa. Näin se on. Mutta ei täällä ole kyllä luntakaan. Joo, joutuisi aika usein terottamaan kantteja, jos täällä suksilla menisi. Tuo vuori tuolla takana kaukana keskellä, jonka päällä näkyy puhelinmasto, on Mount Wilson. Se on tämän seudun korkein vuori. 1150 ja rapiat metriä korkea. Tuossa on 60-luvulla rakennettu tekojärvi. Tämmönen kiva kalliojyrkänne tässä on. Ei kovinkaan syvää. Ei edes 20 metriä tuonne seuraaviin kiviin, mitä näkyy. Mutta yhä ylös me yritämme. Mukavan näköistä täällä kyllä on. Täällä alempanakin. Oletettavasti tuolla ylempänä yhä paranee vaan. Tässä oikeastaan näkyy hyvin tuo jäätti ja tuo jäätti. Vielä näkyy Holsk Gapin kylää siinä alhaalla olevassa vihreässä. Tai joku majoituspaikka. Näin kukkii eukalyptus. Ainakin yksi laji niistä. Tuolla puun takana jo hämöttää meidän määränpää. Kävelenpä vähän eteenpäin, niin otan kuvan siitä. No niin, tuolla se pinakelin näköalapaikka näkyy jo. Siellä meidän valokuvausmestari Extraordinaire kuvailee kalliota, mikä on hinkkaantunut ihan paljaaksi tässä ajan saatossa, kun sitä on päältä kävelty. Kyllä kävelyjäljet näkyy paikotella. En tiedä, onko tuo hiekka, mitä täällä paikotelle on, niin hioutunut tästä hiekkakivestä vai mistä se on siihen tuo. Mitä sanoo Jarpo? No se on hyvä se. Entä Marja? Hienot maisemat. No niin. Taas on uuden näköisiä kukkia täällä, mikä tämäkin karvopehko lienee. Lystikkään näköisiä kalliokieliä. Täällä on kyllä toinen toistaan hienomman näköisiä kiviä. Kalliomuodostelmia. Astuu muutama askeleen kameran pois pantua, niin heti pitää ottaa uudestaan esille. Mutta niin kanssa pyöriteltiin silmiä. Niin kuin sä, että kun menee omaakin päivän lomaa sitten ensimmäinen, mutta no pitääkö sun sitten, että jos sulla on kaikki mukaan, niin sä voit mennä rannan. No ei nyt oikein viihdi, kun toinen haluaa vielä seuraa, kun ostuksi. Ja Arpo kiipäsi oikein korkealla. Tämmösen kallion kuvatuksen päälle.
Ne ihan silmälaset huuhuita on nähdä mitään. Marjasta näkyy siellä jalat. Ja arjasta ei näy mitään, kun se on tuolla mun takana jossakin. Pitää ihan kääntyä chiigailemaan. Sillä, että näkyy kiveä. Siellä arja ottaa Jarposta kuvia. Joo, siitä tuli kyllä pimeä. Jarpo kenyvää tuolla luolassa, ottamassa valokuvia. Pakko ottaa kuva, kun tuossa on tuollainen kivikannu. Jep. Lystikästä. Niin on. Onpa siinä jännittävä kivikaari syntynyt tuo. Siinä se määränpää nyt on sitten. Säädytsi on pantu kaitteet pilaamaisen. Jarpo etsii sieltä kaiteetonta kielekettä. Aika hyvä. Kielekkeen tuo löysikin sieltä. Tuosta kun tipahtaa, niin luita katkia. Jopas perhosilla on hauska. Tuon seuraavan vuoren tuolle puolelle tulee se elefantin nahka, mitä me kuvailtiin eilen. Otetaanpa taas yksi panorama tuolta alhaalta laaksosta välillä eri kuvakulma. Siellä on Halls Gap alhaalla vasemmalle menossa ja kahden aakkeita laakeita riittää. Tuolla ei tämä lähimmäinen vuoriono, vaan tuolla takana näkyy toinen matala vuoriono, niin se on nimetty Pyreneeksi. Minä luulin, että Pyreneet on Espanjassa, mutta no, mä haluun tänne omat Pyreneet. Enpä tiedä kuka se on nimen, onko ollut Osi vai Spaniardi. Tästä näkee sitten 360 astetta, mikä on muistaakseni täys ympyrä. Näin, tuli ympyrä täyteen. Sitten vielä toinen tämmönen perinteinen suoraan alaspäin tästä jyrkänteeltä kaitteen reunalta kuvaus. Matkaa on hyvin paljon, että on niin kuin kolahtaa mihinkään. Maailma on pieni, löydettiin taas suomalaisia ja vieläpä Lappeenrannasta päin. Tässäpä näitä turisteja istuskelee.